Se on Sitra taas täällä. Tuli tällainen vähän yllättävä lähtö ehkä lauantai 9. päivä joulukuuta. Tiedän, että mun piti pitää livejä tällä joulukuussa kello 15, mutta mä tiedän nyt jo, että mä tuun myöhästyy. Te näittekin varmaan jo postauksen siellä silloin siinä päivänä. Tärkeällä asialla ollaan, nimittäin mulla on tällainen ylimääräinen tietokonekotelo ja mä huomasin, että jotain tyyppejä koko tietokonetta jollekin vähävaraselle tai jollekin sellaiselle, jolla ei ole varaa välttämättä saada tietokonetta, niin mä aion lahjoittaa mun vanhan tietokonekotelon niille. Mä ajattelin aluksi, että mä heitän sen roskiin, mutta on tää nyt parempi vaihtoehto laittamaan kiertää tätä tavaraa, kun heittää vaan roskiin ja ostaa uusia. Johon mä myös kannustan teitä, jos teillä on jotain ylimääräistä elektroniikkaa tai pehmoleluja tai ihan käytännössä mitä vaan, mikä kelpaa vielä eteenpäin, niin antakaa niitä mieluummin pois, kun heitätte vaikka roskiin. Tampereen suunnalle ollaan menossa. Ei ehkä ihan Tampereelle asti päästä, mutta siellä Tampereen ympäristössä on tää paikka, mihin viedään. Ja katsotaan, mitä löydetään Tampereen suunnalta. Mitä ne tarjoaa meille. Ainakin 6.1. tulee Tubecon Games, joten tulkaa kaikki sinne moikkaamaan mua ainakin. Mä tuun pyörimään siellä raputin päässä, niin kuin olette varmasti nähnytkin. Jokainen, niin kauan kuin tavaraa riittää, niin saatte tarrat, kun näette mut. Joten mun mielestä aika hyvä diili. Katsotaan Tampereen suunnalla sitten enemmän, että mitä mä tuun kuvailemaan. Varmaan tällainen joku lyhyt pieni V-logi. Sitran ihanat V-logit on tänään taas tulossa. Mä tiedän, että te ootte kaipaillu näitä, joten jättekää tykkäys sen kunniaksi. Nähdään Tampereella päin. No niin, morjesta. Nyt päästiin tänne kohteeseen, mistä puhuin aikaisemmin, ja mä toin sulle kotelo. Joo, kyllä. Mihin se menee se kotelo? Mitä te teette sillä? Joo, eli jos ette ole tietoisia, niin Facebookissa tämmöinen kuin PC-raudan osto ja myynti. Ja sitten meiltä löytyy myös sellainen PC-raudan keskustelupuoli. Meillä on siellä osto- ja myyntipuolella on tällä hetkellä noin 45 000 jäsentä vähän ylitte. Että kyllä. Siellä on melkoinen yleisömäärä. Ja meillä on aina tapana se, että niin kuin joka vuosi me rakennetaan niiden jäsenien lahjettamista komponenteista, kasataan kone ja sitten annetaan se niin kuin, koitetaan löytää sille hyvä koti. Eli meillä on, se on, siinä on niin kuin arvonta, mutta siinä on vähän sellaista, että koitetaan tietenkin raakata kaikki sellaiset, ettei se lähde saman tien ainakaan niin kuin jälleen myynti. Ja nyt tosiaan tänä vuonna meillä on sellainen, että kun meillä on vielä 10-vuotissynttärit, niin nyt tänä vuonna meille tulee vielä toinen kone. Eli nyt me ollaan se meidän synttärikone ollaan rakennettu ja arvottu ja nyt tämä kotelo, mikä saatiin tähän näin, niin se tulee nyt tähän sitten joulukoneeseen meille niin kuin kasaan. Noniin. Ja katsotaan sitten, että siitä vielä muutamia komponentteja uupuu, mutta eiköhän me siitäkin aina kone kasaan saada. Tärkein kysymys, pyöriikö Fortnite? No sitten ei, no kato, vielä ei voi sanoa. Tällä hetkellä on vasta prosessori, että on meillä näytönohjaaja, eli kyllä me tiedetään, joo, että kyllä Fortnite pyörii. Joo, se on se tärkein, että mitä kaikki kysyy. Kyllä, kyllä se tulee pyöriin, kunhan vaan saadaan vielä emolevy, että joo, se tietokone toimii. Kyllä, kyllä. Hyvä. Kiitoksia sulle. Ei mitään, kiitoksia sulle. Kiitokset kaikille katsojille, toivottavasti liitytte myös PC-raudan osto- ja myyntiin. Sinne vaan. Ja kiitokset kaikille PC-raudan osto- ja myynnin ja keskustelun käyttäjille, koska ilman teidän lahjoituksia, niin näitä koneita ei saataisi. Juuri näin. Te teette tärkeitä duunia ja kotelo menee oikeaan osoitteeseen. Kyllä. Siihen ainakin pyritään, että me löydetään kyllä sille oikea koti. Hyvä. Kiitoksia. Jees. Ei mitään. Kiitoksia. Kiitos Mikolle pienestä jutteluhetkestä ja meni ihan tarpeeseen toi kotelo. Hyvää duunia, mutta me jatketaan nyt täällä päin ja käydään varmaan vähän kirppiksiä kiertelemässä ja mä en oikein tiedä mitä muuta me voidaan löytää täältä, joten pysykää mukana ja katsotaan mihin meidän tie vie tänään vielä. Hiljasta, että mä en kieltä huultaa täällä. Mä en tiedä, kuuluuko mä näin. Ja tää on just tällainen kirppari, mikä on hyvä. Täällä on paljon tavaraa. Tää on iso. Hyvät hinnat myös. Käyttekö te kirpputoreilla? Heittäkää kommentti alas. Täällä on niinku, siis tää on ihan sikaiso. Tää vaan jatkuu ja jatkuu. Tuolla vielä toinen puolikin tästä. Katsotaan, jos mä löydän jotain, niin mä laitan kuvia sitten. Lempäällä Lidlistä pienet väliruuat ja jatketaan taas reissua eteenpäin. Muumimuseossa. Täällä on jotain erilaisia juttuja. Tää on aika siisti mesto. Täällä on myös tällaisia. Mä en kestä enempää kuvaa. Kaikki kattoo täällä.
Nähdään kohta. No niin, V-Login lopetuksia tässä varmaan. Muumit on käyty tsekkaamassa. Oli kyllä hienon näköinen paikka. Ei tässä muuta. Sitran ihanat V-Logit kiittää ja kuittaa, jos katsoit videon. Heitä vaikka kommenttia, tykkäätkö mieluummin ananaksesta vai parsakaalista. En mä tiedä. Saatte itse päättää. Nähdään taas. Se on morjesta.